No niin, Tero Molotovi tonne sorttiin. Tuon B:n palluran, niin vähän tuohon oikeeseen alareunaan. Tähtäys sivusuunnassa ei ole ihan niin justiin. Heitetään suunnilleen tuon varjon kärjen kohdalla. Maus 1, 2, hyppyheitto. Menee tuonne sorttiin. Blokkaa sieltä ton sortin. Sitten sortti haltuun täältä. Heveni. Maus 1, hyppyheitto pikkusen irti tuosta palkista. Heveni, blokkaa sen. Sitten tuohon sorttiin niin tähtääpi niin, että tuo putki mikä on tuossa talosta ja sitten tuo valoputki, niin melkein sen yläreunaan tuo oikealle menevä viiva. Maus 1, 2 heitto. Sitten 1 voi heittää molotovit halutessaan tästä. Niin tuo, mikä on tuo kolmio tuossa, niin siitä suoraan alaspäin, melko tänne alareunaan. Heitto, maus 1. Sitten tuo tuonne aika alas kans, tuo tähän reunan kohdalle linjata. Heitto, niin se menee tonne liuskalle sitten. Eli ensimmäinen menee parellille, tuo siihen liuskalle. Ja jos haluaa hyvän valon, niin tämän kohdalle. Ja aika tänne alas, niin osuu tohon palkin kohdalle ja ei valaise niitä. Ei pitäisi läsytä niitä, jotka tulee tuolta monsusta. Niin siinä olisi kohtuulliset kamat tähän. Sitten CT taas kun halutaan se sortti, niin maus 1, maus 2 heitto. Tuonne rakennuksen niin saattaa tuohon eteen. Ja sitten taas Teron Aalle toteutusta, niin longilta molotovi tähän palkille, kun longi hallussa. Maus 1, 2 pohjaa tähän nurkkaukseen ja siitä tuohon vähän alaspäin tähtäys. Shifti-kävelyllä maus 1 niin menee tuonne rekaan taakse, ottaa se rekaan takaosan, jää se rekka ja rekan etuosa siitä auki. Ja sitten voi vielä jos vaikuttaa tuon tuossa. Sitten savut lähti aika helposti tästä. Tämä palkki tähän suunnilleen keskelle, vaikka ei ole ihan niin just. Tässä on nämä valkoiset kohdat, niin lähemmäs tätä vasenta. Hyppyheitto. Menee pankkiin. Ja sitten toinen on tähän, mikä on tämä. Pikkusen siitä irti ja hyppyheitto. Tuli joku päin. Niin se oli tuo ritiilikon alaosa. Hyppyheitto. Ja tuo ritiilikon alaosa, siitä hyppyheitto, niin menee pakille. Molotovi tähän, vähän savua ja halutessa molotovi tuon auton taakse. Ja sitten valoja saitille.